Moris kaikki, ja tällä kertaa me aloitetaan Hardcore-sarjaa. Ja te olette ottanut kai tätä sarjaa aika kauan. Ja mä oon koittanut kuvata tätä niin monta kertaa, mutta näytetään mitä on tapahtunut. Joo, mulla tosiaan tippu creeperi selkään. Mulla taisi käydä just äsken silleen, että mä oon siis aloittanut tän jo. Mutta menin sammuttaa mun OBS:n tai sulkee mun OBS:n ennen kuin mä pysäytin mun tallennuksen. Mulla meni kaikki materiaali hukkaan just. Mutta mä en oo hirveesti ehtinyt kuitenkaan vielä edetä. Mulla on Iron kamat. Ja joo, mä selitän, että mitä te skippasitte. Eli spawni on jossain ton metsän takana. Mä tulin sieltä kivasti, menin tuolta. Sitten mä tulin tohon, mä huomasin ton kylän, sit mä olin silleen jee. Sit mä menin, tuolla on ruinet portaali, mä luuttasin sen, niinku koplessa näkee, mulla on nää. Ja sitten sen jälkeen menin luuttaa kylän. Kylän jälkeen mä ajattelin, että minne mä tekin sen beissiä, ja tohon mä sen aloitin. Ja siinä on tällaiset aitaukset, eläinaitauksia, ja sitten rajasin, ettei tuu mobeja. Meillä pitäisi tortsittaa. Ja sit mä menin tonne, tasutin vähän ja silleen, sit mä menin maan alle hakkaan kobleen ja tein noin aidat. Sitten mä tein ton pienen talon tosta ja sinne mä tein pienen alakerran. Ja oikeastaan sitä enempää mä en oo tehnykään mitään, paitsi mä spawnasin oikeastaan alussa luolaan. Mä en tiedä mikä todennäköisyys, mä spawnasin luolaan spawnilla. Ja sit sieltä luolasta löytyi heti mulle Iron Fulli, 40 ironia. Niin se oli kätevä. Ja tää on vielä kesken. Ui vitsi, täällä on pimeetä. Kun mä laitoin shaderit päälle. Niin sanokaa, että haluutteko te, että mä pidän shadereita? Voin tietenkin pitää ilmankin. Mutta haluutteko, että mä pidän shadereita? Nää tekee mun mielestä ihan kivaa elementtiä tähän pelaamiseen. Joo, mä tein tänne chestivaraston, tuolla aika paljon kobleja. Ja nyt mun pitäisi lähteä oikeastaan, mä mietin, että mä aloittaisin, kun mä tein 3 testiitä ja tollasen nukkumispaikan tänne. Mä ajattelin, että kaivaks mä tonne päin rupeen kaivaa, kun mä haluaisin mennä vielä alaspäin. Mä teen maan alle mun base, sitten tulee villager trading paikka, viikon paikka, isompi varastohuone joskus ja sellaista. Ja miten lähtis mä tästä vai tosta? Mä mietin, että tuolla on aika iso se. Ei, siellä on hirveä iso. Mä voisin oikeastaan lähteä tänne ja täältä tehdä sellaisia käytäviä eri suuntia, että tuonne menee. Tuolla alhaalla on jotain villager trading paikka, tuolla on varastohuone, tuolla on jotain. Ja silleen. Pitää vähän suunnitella. Mutta tykkää videosta ja tilatkaa kanava. Toivottavasti tykkäätte, että aloitetaan hardcore. Toivottavasti mä en nyt kuole sit hirveän nopeasti. Ja tässä ekas jaksos, mutta tää meni kyllä vähän nopeammin. Niin tässä jaksossa olisi tarkoitus ruveta tekemään tähän tai tonne jotain farmeja. Eli farmataan viittiä ja tollasta. Ja sit tuotais pari eläintä lisäksi tänne, kun yksi lammas. Otetaan tuolta pari eläintä. Ja sellaista. Voitais aloittaa eka tekemällä se farmi.
Katsotaan, onko täällä kasvanut yhtään. Okei, täällä on pari kasvanut, mutta ei vielä oteta noita. Mutta tää video voisi olla tässä melkein. Tää oli nyt ykkösosa, että sori, että ette nähnyt sitä alkuun, koska mulla meni niinku tosi paljon materiaalia siinä hukkaan, koska mä sammutin sen OBS:n. Mut kuitenkin, näette aika paljon tässä nyt, mitä on tapahtunut. Ja seuraavassa videossa voitaisiin mennä ehkä seikkailemaan, otetaan kunnolla ruokaa mukaan ja mennään jollekin. Lähdetään ehkä tonne päin, kun mä en ole siellä käynyt yhtään. Lähdetään ainakin tonne suuntaan seikkailemaan. Voitaisiin seikkailla, etsiä asioita ja sitten palataan takaisin. Mulla on koordinaatit tallessa täältä. Joo, eikä mulla muuta. Se olisi moikkaa.